Menee se, näkyy se polku menee niinku tuolta, tuosta Nekahalaa nyt, tuolta. Tai tuolta. Niin tuosta, on se tuota lastia, niin sitten se varmaan menee, tässä kartassa näkyy, että polku menee, tuolta puolta menee katkoviesti ja jatkuu toisena puolella. Missä se polku tässä menee? Tässä olisi kahlauspaikka, Utjanankoski. Kahlauspaikka. Kova on virtaus tuossa kyllä joo. Sinne ei jäänyt jonkun kenkä. Kenkä tippunut matkasta. Ja se tuossa ylitys kohdassa toi kalastaja seisoo keskellä virtaa. Näkyy vähän yli polvi olevan sillä tuossa. Tuosta mistä tuo polku meni, niin siinä on tuossa kalastaja seisoo, niin siinä se ylityskohta. Että kyllä se näkyy ja siinäkin mennään ihan hyvin, tuossa pysyy. Roksit. Niin jonkin joo, ei ne. Ei tuonne mikään helppo ylitys ole kyllä tuosta, että on aika kova virta tuossa kumminkin. Ylittää sitä pääsee, jos pakko mennä kepukaukaisessa. Thank you.